Yeah, uppercut, punches got him busting up. Potion in his double cup, liquor got him buttered up. Yeah, shitting on my... Kävi äsken parturissa. Clean cut. Tänään alkaa bootcamp. Mennään hyvillä mielillä bootcampille. Sieltä vähän, oliko se Ilta-Sanomien haastatteluun ja sitten meillä on Guolit, mikä on niin se päätavoite siinä. Tehdään vähän contenttia. Tulee hyvä viikko. Let's go. Turn an angel into angel dust. Top rope caution, got it jumping like double dutch. Used to take a shuttle bus, I ate a struggle lunch. Turn my woes to wins, you know I... Tänään päivä 1 bootcampeilla. Tullaan, olisiko se 16.30. Eikä nyt tulee vähän aikaisemmin. Kello on nyt 1. Tuu vähän fiilistelee, mikä meininki. Sitten me pelataan siinä parit pelit. Vähän taas tutustutaan setuppiin. Käydään varmaan vähän analyysiä läpi, teoriaa. Sitten huomenna Guolit, eli karsinat. Lähdetään sinne ja yritetään päästä niistä jatkoon. Toivottavasti päästään toiselle päivälle. Näin. Ostin tämmöset aika siistit kengät tuosta teille. Vai tossa päivä? Ekana paikalla. Bootcampille saavuttu. Tää viikko on nyt hetki, että mennäänkö me joukkueen eteenpäin vai junnataanko me paikoillaan. Oltiin just Romaniassa ja nyt ollaan palattu Suomeen ja pari viikkoa präkätty himasta. Nyt nähdään sitten, että onko Romania opittu tullut talteen vai mikä juttu. Huomenna tosiaan karsinnat, open guolit. Niistä olisi tarkoitus päästä sinne closed guoleihin. Meillä on niin mahdollisuus päästä silleen seuraavalle tasolle tässä. Et jos me päästään tästä jatkoon ja closedesta jatkoon, niin tossa on tosi paljon potentiaalia päästä seuraavalle tasolle. Muistakaa seuraa IG:ssä, näette vielä lisää kontenttia. Kaikki somet Pekko CS. Ruokaa. Pekko. Yes, kiitos. Yes. Pad Thai ja Thai Street Fried Rice ja kana. Oikein paskaset jo. Onko tärkeää, että missä kohtaa on näppäimistä? Kyllä kun pelaa, niin kyllä pitää silloin. Entä millä fiiliksellä bootcampi? Ihan jees. Mä ei tässä pitää ihmeempää. Mä oon qualifier. Terve. That's good. Millä fiiliksellä bootcampi? Hyvä fiilis. Huomenna pitkästä aikaa päästä pelaa virallisia pelejä. Stakein Open Qualit, Ranked Episode 2 Open Quali ja siellä me sit tullaan launaamaan ihan vitusti. Se on hyvä. Näillä fiiliksillä. Miten teette? Teoriaa, sitten nyt vähän peliä, präkkiä, 3 präkkiä, tänään löysäpäivä. No ei nyt löytää, me tullaan paikalle ja löysäpäivä. Sitten huomen guolit, mikä on käyty jo läpi useamman kerran tänään. Yeah. Vitussa mun Anuvista, eikö mulla edes ole Anuvista olemassa täällä? Mä vaan scrollaan yli jossain kohtaa. Sitten pystyy aina resettämään tukon. Katsotaan tää valo. Kannattaa olla vielä kuulemma. Oho. Yeah, what's good? We out here in the hub office. Today we're gonna start running Counter-Strike. Medi eteenpäin tuolla. Yksi menee.
Niin, mun varpaat on ihan jäässä. Se on vittu tohvelita. Niin. Sä vedät niinku X7, se pelasi aina villasukat jalassa. No on mun semmoset tossut, mutta jää nyt himaan tällä kertaa. Meikin vetää aina villasukat jalassa. Se on ihan vitun meta. IM. Niin, muuten onkin vähän IM-luukki on. Kenen mulla? Niin. Niin mä sanoin sille parturille. Perä IM. Olisi hyvä materiaali. Pääseekö tää pelaa? No, hei. Mä voin sanoa, että on monta siitä. Kaikki voi ottaa näkyy. 2 talo, oikealta. Summer Vibes 2026 Chill Hit soi mun korvassa. Tää yläjuttu vetää tästä meikää tällä hetkellä. Se vetää tänne niinku taaksepäin, niin sit mä rupeen särkeä päähän. Wow. On vittu. Miten sä reittasit ton Pekka? No en mä tiedä. No aika paljon lihaa, niin varmaan ihan hyvä, niin joku maistamatta, niin ehkä joku 7. Tuo oli hyvä toi läpileikkaus, kun mä ajattelin, että siellä olisi kaikkea salattia ja kaikkea. Se näkyy pelkkää jauhelijalla, se hirveä läjä. Ei, sä näet väärin, kato nyt. Paprikaa, Chatti, sipulia, jalopeenoa, chatti. perunaa. Chatti, näettekö te jotain muuta kuin tummaa vaan? Perunaa on tossa heti kärkeä. Tuolla on paprikaa. Tää oli huonosta kohdasta vaan leikattu. Mennään pelaamaan. Bossi, mä pelaan Aleksit. Yksi kääntää pois. Bossi, onko se äänellä pois? Midi lähellä viho. On jo puolta sekään pääse. Mä oon sitten huuksin toisella vaan. Pääsee luolaan. Savun Anna kääntää. sulle Pekko uuden savun ja nade ja käännön B:lle. Luka luolaa kun tuolta. Tänään on ollut bootcampin ensimmäinen päivä. Ei ollut hirveän raskas. Pelattiin vaan vähän bräkkiä ja oli analyysiä ja tällaista. Sitten huomenna meillä on noin karsinnat tosiaan. Sinne lähdetään voittaa. Tänään tosi paljon tuli semmosia yksittäisiä virheitä pelaajille, jotka sitten on varmaan fiksattu huomiselle hyvin. Lähdetään pelaamaan vähän joukkueen enemmän. Sitten mä vedin tuossa pienen live äsken vielä lopuksi. Muut lähti jo nukkumaan. Oli hyvin produktiivinen päivä mun mielestä. Saatiin niin kuin varmistus siitä, että mitä pitää tehdä huomenna, että voitetaan. Viip, viip. Ei missään nimessä ollut mikään katastrofi, mutta ei ollut kyllä siellä, missä me halutaan, että se peli on huomenna. Käytiin niitä pelejä läpi ja se kyllä auttaa niistä oppii, kun käy niitä omia pelejä läpi ja huomaa heti ne virheet. Niin sit ollaan huomenna paremmassa fokuksessa, kun karsinnat alkaa. Aina jees tulla jengin kanssa pelaa samaan tilaan. Se on jotenkin paljon siistimpää kuin pelkästään netissä pelaaminen. Nyt me kattaa tosta junan ja me himaan nukkuu. Huomenna uusiksi. Bootcamp päivä 2. Aurinko paistaa, linnut laulaa, hyvä fiilis. Tänään alkaa ensimmäiset officiaalit Romanian LANin jälkeen. Siitä on nyt 3 viikkoa, kun me ollaan pelattu viimeinen officiaali. Niin tätä on kyllä odotettu. Ollaan tehty töitä tässä viimeiset pari viikkoa. Kovaa duunia, laadukasta harjoittelua. Ja nyt meillä on hyvä paikka näyttää, että se ei ole mennyt hukkaan se harjoittelu. Mulla on itsellä fiilis tosi hyvä. Mä nautin pelaamisesta. Eilen oli vielä vähän hakemista, mutta tänään on uusi päivä. Mutta tänään ei riitä pelkästään hyvä fiilis. Nyt mennään. Päivä 2. Pelipäivä. 3 Ne viikkoa poisti se HLTV. Ai minkä? No se vitun turnaus. Ai jaa. Miksi? Varmaan kun tuli Game Breaking update, niin ei voi pelaa HLTV. Jengi vetää vittu Glockilla ja Famaxilla jotain vittu Omnistrategia. Se patchattiin jo. Mä oon vähän myös, että mä aamulla tiesin, että tuli joku päivitys. Meikä on iloinen, että pääsee Mut sit se tulee pelaamaan. varmaan väkkiä, jos ne patchasta kaikki pahimmat. Ainakin vois kuvitella. Näin on. Ei siinä ollut mitään muuta eroa kuin, että jalat vähän heiluu oudolla tavalla. Mitä vittua se No, kun sä menet pelaan, niin ne jalat heiluu vähän oudolla tavalla. Ai mulla? Ei kun niillä vihuilla. Niin kuin demmarilla. Kun meni pelaan, niin ne vaan vähän heilu silleen oudolla tavalla. No on siellä muitakin. Tai kuvassa mun nyt vittu Joo, mä haluan nähdä. tietoja täällä näin. Ei kun mä haluan nähdä, kun sä pelaat. Et sä nyt tossa nämmältä näyttää ne vitun botit.
Mene sinne demarille. Häh? Se En mä mene demarille. Ei kun mene demarille. Mä voin laittaa ne vittu juoksemaan. Ei ne näytä tässä, että ne juoksee sillä. Oot sä varma? Joo, mä testasin. Kato. Hyvin vittu tulee. Niin. Laitetaan vittu... No näihin voi olla lausumatta, kun tää on niin vittu ihan update. Mä vittu otan 30 joka pelistä tästä lähtien. Mene nyt sinne Osuu demarille. ihan saatanasti vittu. Mene nyt sinne Kato demarille. nyt multikillin perään vittu. Okei, Nestlink okei. voi ostaa noin vaan vittu. Jokaiselle on tarjolla, tulkaa vittu hakemaan. Ei oo niin paha update, mä oon vaan nähnyt hyvää tästä. Niin. Tai sillä lailla, että, niin kuin, että joku voi olla sillä lailla, että vittu tää on paska update. No ja sit on kyllä aika vitun tyhmä ihminen. Mitä mun pitäis niinku kiinnittää huomiota? Kato niitten jalkoja. Ja toi vähän slow motion ehkä. Ne vetää tietysti sellaista. Onko siellä näyttelyt tehty? Onko joku tullut vittu Ei oo. trollaan näitä asetuksia? Se on varma. Täällä on vaan eri valaistus kyllä. Mutta ei tohon kiinnittää huomioon. Pislausen. Nopeasti pelaa. On niin vitu hyvä. On niin vitu hyvä netä. Ei kerkeä huomaa uutta updatea, kun vihut vaan kuolee insta, kun ne tulee ruutuun. Niin. Mitä vitun onks tää uusi meta, että menee Ei. vaan kyykystä täällä ympäri karttaa? Tää saattaa ehkä olla sitten. Tässä harjoittaa vitun hyvin sitä mekaniikkaa. Kyykys vaan tälleen menee vähän. Amanek tee sit Mac 10 vaan vittu riitteiden märillä. Muutamat harkkapelit saatiin alle. Ihan hyvä fiilis. Mut vielä vähän semmoista hakemista. Nyt käydään syömässä. Aletaan valmistautua illan karsintoihin. Tästä se oikeasti alkaa. Kuka meistä kantaa tänään? Kaikki pelataan hyvin yhteen joukkueena ja toivottavasti kaikilla menee tänään pelit tosi hyvin. Todellakin. Mikä ratkaisee tänään? Tänään ratkaisee eniten se, että minkälaiseen mielentilaan päästään joukkueena. Jos me onnistutaan pitää hymyn huulilla, niin isot voitot on tuolla oven takana odottamassa. Todellakin. ...440 joukkuetta mukana karsinnoissa. Eikö nyt otetaan yksi Pepsi, että pysyy hereillä? Ei kun energiajuoma, nyt ja Pepsi. Ei, kun energiajuomasta sitten jos saa tokas pelistä. Ei, kun siis kato, se juttu on se, että otat kunnon kofeiiniirista siitä energiajuomasta, ja sit sä vaan niinku ylläpidät sitä niinku settiä, niinku noin Pepsi Maxia, kun niissä on vähäsen vaan. Sä niinku ylläpidät sitä sun kofeiiniä siellä. Mä katsottiin tämmösen erilaisen taktiikan. Mä lähden tästä pikkuhiljaa nousuun, sit mä otan semmosen nousun ja sit mä laskeudun sieltä sillä uudella Pepsi Maxilla. Se on se Partisan eSports. Joo, mä otin just se Aa. Koska välillä tässä on taas Partisanissa, sä voi olla kahta eri tiimiä saman. Neloskierros starttaa. Eli kato overpassi. Ootan. Go overpass, go overpass. Joo, varmaan. Ollaan Ai, töitä ai, näiden ai. karttoja eteen, niin nyt kokeillaan. Niin. Päivä 2 ohi. Ei päästy jatkoon. Voitettiin me tossa pari peliä ja näytti ihan hyvältä. Mut ei vaan oltu tarpeeksi hyviä. Ei ollut tarpeeksi hyviä niin kuin ihan suoraan sanottuna. Ehkä vähän liikaa haluttiin niin kuin voittaa heti. Ja sen takia alettiin niin kuin pakottaa tilanteet. Että rotate ja tällaisia. Mut näistä me opitaan ja huomenna jatkuu bootcampi. Tehtiin ehkä kans samoja virheitä, mitä on nähty aikaisemminkin. Ja tänään ne maksoi meille. Huomenna tullaan tänne, käydään noita pelejä läpi. Mennään pelaa uusi lopeille. Muutamat harkkaottelut siihen jo. Ei riitä vielä. Ei riitä vielä. Pitää vaan tehdä lisää töitä ja kovempaa duunia, että päästään noista kuolleista jatkossa läpi. Tällä kertaa ei päästy. Onneksi meillä on muita pelejä, mitä sitten tulee tuossa jatkossa. Että nämä ei ole ainoat pelit ja toivottavasti lähdetään vielä jonnekin laneille tässä kevään aikana. Töitä on tehtävä. Avaimet, kuulokkeet, kaikki löytyy, pääsee himaan. Kommentoiko muuten alas, mitä tykkäät näistä muusista hiuksista? Näitä pitäisi ehkä vielä vähän kasvattaa, niin sit nais hyvät, mutta kyllä tossa on jo vähän aihea. Semmonen päivä tänään. Päivällä vielä nautittiin siitä pelaamisesta. Sitten mitä enemmän iltaa kohti mentiin, niin tavallaan se nauttiminen vähän lähti pois siitä.
Ja siitä tuli vähän enemmän semmoista niinku hektistä siitä pelaamista. Ei ehkä pelattu enää niin hyvällä sellaisella fiiliksellä, vaan ei oltu samalla sivulla. Et kyllä tiedetään joukkueen, mitä meidän pitää tehdä jatkossa näissä tilanteissa. Kaikki tiedostaa kyllä nämä asiat. Nyt meidän pitää vaan saada tuotua se sinne serverille. Jokaiseen peliin. Et se ei näy pelkästään siellä harkkaservulla, vaan että me saadaan tuotua se myös sinne peliin, offiin. Tuleeko tuolta juna? Onko se myöhässä? 12 minuuttia. No, venaillaan tässä 12 minuuttia. Mä oon tässä hetken nyt kävellyt tätä laituria pitkin ja miettinyt ja pohtinut. Ja yksi juttu korostuu näissä peleissä ihan liikaa. On se, kuinka iso osa sitä peliä on se mental game. Se ei ole pelkästään sitä aimia ja taktiikoita. Kaikki joukkueet osaa ne. Sä osaat ryysiä Mirages B:lle, sä osaat... Et sä kaikki tietää nuo jutut. Tällä tasolla. Vaan se on enemmän siitä, että miten sä toimit paineen alla. Miten hyvin sä kommunikoit paineen alla. Millainen se sun hype on siellä servulla. Niin nämä asiat vaikuttaa mun mielestä paljon enemmän siihen pelaamiseen. Kuin itse se, että miten sä liikutat sitä hiirtä ja näppäimistöllä liikutat sitä ukkoa siellä servulla. Ja tänään sen kyllä huomasi itsekin. Me joukkueen alettiin vähän yliyrittää. Niin meidän päätökset vähän heikkeni. Me ei enää oltu siellä servulla samalla lailla, mitä me oltiin niissä aikaisemmissa peleissä. Ja just se päätöksenteko meni vähän huonompaa suuntaan. Ja siinä vaiheessa kun se tapahtuu, niin joo, sun aimi voi vielä pelastaa sut. Mutta se voi tosi nopeasti karkaa käsistä. Ja tää on ehkä se yksi vaikeimmista asioista, mitä kehittää tässä pelissä. Mentaalia. Sitä, miten sä oot aina fokuksessa siellä servulla. Muistakaa seuraa meikä myös Twitchissä ja IG:ssä. Sinne tulee live-lähetys Twitchin puolelle ja IG:ssä sitten päivittelen tätä arkea, mun storyin, mitä täällä havunkaan tehdään ja tollasta. Muistakaa mennä ottaa haltuun. Pekka sees. Eli bootcamp päivä 3. Takaisin töihin. Eilen tuli aika selkeäksi, missä ne ongelmat on. Pitkä päivä tulossa, mutta ei se mitään. Töitä on tehtävä, että ensi kerralla on paremmin. Fiilis on silti hyvä, vaikka hävittiinkin eilen. Koska nämä on niinku ne päivät, missä sitä kehitystä tapahtuu. Nyt me mennään. Me analysoidaan toi peli ihan loppuun asti. Me käydään joka ikinen tilanne läpi siitä. Ja me kehitytään. Tänään me kattiin vähän erilaisen ruoan, mitä yleensä. Mä otin tommosen Mese Combo, Kanasvarma. En oo tommosta ennen maistanut. Niin, pitää testaa. Käydään hakea se tosta alhaalta. Tuossa tämmöisestä paikasta kuin Levant Airport. Katsotaan millainen safka tää on. Vähän erilainen mitä yleensä. Testataan vähän uusia juttuja. Mä aina tykkään testaa uusia makuelämyksiä. Istutaan pöydän ääreen. Mitäs täältä löytyy? Se on leipää. Tämmönen setti. Tuoksuu aika hyvältä. Levant Airport. Tässä on tää falafelia, vähän kanaa, kaikennäköistä. Ja sitten tätä vissiin vedetään jotenkin tällä. Ja punasipulia. On hyvä. Mitä? Kävit sä subissa aamulla? Joo. Minkä subin saat? Päivän subin ateriana, eli Spicy Italian. Okei. Aika hyvä päivän subi tänään. Yleensä siellä on joku vitun hernepihvi Talon Edition vittu. Talon kastik. Niin, yleensä siellä on joku tollanen päivän subi, mutta nyt kerran kun oli Spicy Italian, niin piti ottaa tää mahdollista. Luka, mitä odotat uudelta Face Seasonilta? En mä tiedä, varmaan kahden pelaamista. Vänttejä. Ei pääse pankkiin. Mutta sun pankkiin. Kartalla vielä. Mä kuvaan tästä tämmöstä mun vlogia. Mitä ei tilaa? Tilaan tämmösen vitun hyvän pizzan. Tai no pinson. Niin, toi on ihan eri asia. On. Siinä on toi eri pohja, tiedätkö? Joo. Siis joo, toi on niinku ihan... Ihan eri juttu.
Tuleeko sillä pommi monta? Maatalo pääsee. Tai Savonaksi? Raatalo. Laden linkin päällä. Mä oon linkki. Vai jossain väliköstä tai jotain. Tulee maksu lieti. Joo. Moro. Nyt on räkit saatu päätökseen. Meikä laittoi tosta live-lähetyksen päälle ja lähdetään oikein vähän face it placementteja. Valotin meni ihan sitä. Out here guys, out here. AUG coming here. Tämmönen lyhyt 3 päivän bootcampi on nyt takana. Aika selkeä kuva jäi, missä me mennään tällä hetkellä. Tosi paljon hyviä juttuja. Mutta myös aika paljon niinku korjattavaa. Tänään pitkien harkkojen jälkeen mä pidin tossa vielä liven ja nyt on suunta kotiin. Tää reissu oli ehkä enemmän semmonen, tai tää bootcampi oli ehkä enemmän semmonen, että nähdään missä mennään ja mihin suuntaan lähdetään taas rakentamaan. Tästä se työ sit jatkuu. Ei riitä vielä. Yeah, uppercut, punches got him busting up. Potion in his double cup, liquor got him buttered up. Yeah, shitting on my competition, every track is like